Onko Iidalla 2 kättä? Joo. Onko Iidalla 2 päätä? Ei. Onko Iidalla 2 jalkaa? Joo. Onko Iidalla 2 mahaa? Ei. Onko Iida 2 vuotta? Onko Iida 2 vuotta? Onko Iida 2 vuotta? Joo. Iida on kaikkien suosikki. Iidasta tykkää kaikki. Iida on kaikkien suosikki. Iidasta tykkää esimerkiksi Isi. Ja äiti. Ja mummi. Ja täätä. Ja velkka. Ja iiti. Ja aarre. Onko Iidalla 2 silmää? Joo. Onko Iidalla 2 nenää? Ei. Onko Iidalla 2 korvaa? Joo. Onko Iidalla 2 napaa? Ei. Onko Iida 2 vuotta? Onko Iida 2 vuotta? Onko Iida 2 vuotta? Joo! Iida on kaikkien suosikki. Iidasta tykkää kaikki. Iida on kaikkien suosikki. Iidasta tykkää esimerkiksi isi. Ja äiti. Ja mummi. Ja täätä. Ja velkka. Ja iiti. Ja aarre. Iida on kaikkien suosikki. Iidasta tykkää kaikki. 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 Iida on kaikkien suosikki. Iidasta tykkää esimerkiksi isi. Ja äiti. Ja mummi.